No, iskut on liitetty Isikseen ja nyt näyttää, että siihen ihan perusteita on. Ja Isiksen arvomaailma on olennaisesti kuulu länsimaisten arvojen vastustaminen. Että kyllä se sinänsä se tulkinta on oikein, mutta varmaan kohteiden valinnassa on ajateltu myöskin sitä, että mitkä on tällaisia helppoja niin sanottuja pehmeitä kohteita, joihin on helppo iskeä ja mitkä aiheuttaa eniten psykologisia reaktioita. Ja tämmöinen perjantai-illanvietto on nyt aika lailla sellainen tilanne ja tällaiset kohteet, joita ei kumminkaan ole niin kuin nykyiselläkään suojata välttämättä, varsinkin tämä konsertti ja ravintolat on sellaisia. ISIS on tähän asti keskittynyt toimimaan Syyriassa ja Irakissa, niin onko järjestön strategia nyt muuttunut? No, muutos on nyt vähän suhteellista sikäli, että me ollaan nähty tässä jo aikaisemmin, että ISISillä on ollut pyrkimyksiä toimia myös sen itse konfliktialueen ulkopuolella. Me ollaan nähty iskuja muuallakin ja iskuyrityksiä, pienimuotoisia iskuja myös Euroopassa. Että ei tässä niinku sellaista, niinku, me ei ole ehkä haluttu nähdä sitä ihan, mutta ISIKsellä on ollut tällainen pyrkimys jo pidempään. Ja tämä nyt on ensimmäinen länsimaissa onnistunut. Myös niiden keskuudessa, jotka on täällä syntyneet. Ja jossain määrässä erityisesti niin kuin sanotaan länsimaiselle yleisölle, niille, jotka on, heitä saattaa sympatiseerata niin kuin uhrina, niin silloin niin kuin, se on sellainen tyypillisesti otollinen maaperä hankkia lisää kannatusta ja rekrytoida ihmisiä mukaan. Kuinka pitkäikäiseksi ilmiöksi siitä, mikä saa ihmisen ryhtymään ääriin? Iskut olivat Ranskan verisimpiä toisen maailmansodan jälkeen. Uutta oli myös niiden tekotapa, eli itsemurhaiskut. Mikä